Mä oon Heidi Häyrynen, 2014 vuoden talouskuru ja mä opiskelen vielä täällä Etelä-Tapiolan lukiossa viimeistä vuotta, eli on abi. Et mähän osallistuin tähän kilpailuun jo toisella vuosikurssilla ja et kyllä siinä sit ihan hyvin pärjäs näillä lukion sillä YH2 eli yhteiskuntaopin kurssin tiedoilla. Et mulkissa kurssi oli vielä kesken, mutta sitten oli vaan lukenut vähän sit sen yli, että sitten pystyi osallistumaan. Kaikista hienoin palkinto oli, että nämä yliopistot, että sieltä pystyi saada tämän opiskelupaikan. Ja mullakin on nyt Aallon kauppakorkeakoulussa odottamassa opiskelupaikka, joka on tosi hieno juttu. Sitten sen lisäksi mä sain 1000 euroa ja vuodeksi Economics-lehden tilauksen. Se oli myös kiva. Mä oon kyllä tosi innoissani ollut näistä talousasioista jo pidemmän aikaa. Ei ne ole ollenkaan tylsiä, mitä monet voisi sanoa, vaan ne on oikeasti kiehtova ja sillä pystyy ymmärtämään niin paljon tätä yhteiskuntaa ja muuta. Taloutta tarvitsee, kun vaikka lainaa hakee tai ja ihan niin kuin, jos ryhtyy yrittäjäksi, mitä ehkä tässä voisi tulla, niin kyllä silloinkin on tosi tärkeää ymmärtää nämä talous, sen perusteita. Ja sitten ihan äänestämisessä, niin kyllä se on ihan kiva ymmärtää, mitä ne poliitikot siellä puhuu ja onko niissä niin kuin mitään järkeä vai ei. Eli talouskurukilpailun alkukilpailu järjestetään tammikuussa ja jos samanaikaisesti on joku sopiva kurssi, niin järjestää talouskurukilpailu alkukilpailun siis kokeena. Ja sitten jokaisesta koulusta alkukilpailussa parhaiten menestynyt. Hänen nämä vastaukset lähetetään sitten kilpailujärjestäjän organisoimalle raadille, joka sitten valitsee loppukilpailun pääsijät. Valtakunnallisesti 10 parasta pääsee 2-päiväiseen finaaliin, joissa ensimmäisenä päivänä on tällainen esseeosio ja sitten seuraavan päivänä on väittelyt, jotka kannat on arvottu. Päätöksentekoa, että osallistuuko koulu tai lukio mukaan kilpailuun, niin helpottaa se, että jos kilpailu on vakiintunut, niin kuin talousgurukilpailu on, sitä on järjestetty siis useamman vuoden ajan, ja alusta asti historia- ja yhteiskuntaopinopettajaliitto, HYOL, on ollut tätä kilpailua järjestämässä. Mun mielestä nämä on tosi hyviä tällaiset kilpailut, että tavallaan sä näet jonkun syyn tavallaan panostaa johonkin, missä tykkäät, ja sit sä pystyt näyttämään, että kyllähän mä nyt osaan jotain, ja on se sitten ihan hyvä motivaation lähde, että kun on tällaisia hyviä palkintoja, niin kuin tässäkin oli opiskelupaikka, niin sitten sit vaan niin kuin pystyy näyttämään sen, että on kiinnostunut.